Minä olen Jukka Pöyhönen ja meillä on täällä tämmöinen noin 50 lehmän lypsykarjatila. Sirpan vaimon kanssa nyt hoidettu sitä vuodesta 90, että parisenkymmentä vuotta nyt jo. Päätuotantosuunta on maidon tuotanto, noin 50 lehmää plus nuorikarja, eli 100 päätä yhteensä. Joo, Veera-myrsky oli se, mikä tässä meni tosi pahasti ylitse ja meillä oli sähköt pois vajaa 3 vuorokautta silloin. Mutta onneksi meillä sitten oli varavoimaa saatavilla ja siitä tilanteesta selvittiin kohtuu hyvin. Häiriötilanteesta ei saatu ulkopuolelta tietoa muuta kuin, että huomattiin, että nyt meni sähköt poikki ja nähtiin, että paljon oli puita kaatunut. Tuossa Hankamäen tiellekin niin varmaan 20 puuta korjattiin sitä pois ja kyllähän se tietysti näki jo sitten omalla silmälläkin, että missä se vika on, kun sähkövirta ei kulje. No sitten on varmaan 5 vuotta sitten, kun hommattiin tämä varageneraattori. Se on tuossa varastossa meillä ollut ja ihan sitä varten, että jos sellainen tilanne tulee, niin voidaan sitten saada varavoima käyttöön. Meillä on tuolla sähköpääkeskuksessa sitten vaihtokytkin vaan, millä pystytään irrottamaan valtionverkosta ja sitten vaan generaattori siihen keskukseen ja sitten virrat piisaa taas koko talouteen. No sehän vaikuttaa totaalisesti. Siis se pari tuntia ja lehmillä on jo janoja ja siitä se lähtee. Ja puhumattakaan sitten, kun on väkirehuruokkijat, mitkä kiertää monta kertaa päivässä ja automaattimyllyt. Mikähän ei toimi, jos ei ole sitten sitä sähköä.